always needed time on my own. I never thought Hei Tuula, mä oon hirveän pahoillani siitä, että mä olin sulle eilen vihainen. Saanhan mä anteeksi. No kai sä saat. Hyvä. Tiedättekö missä Kitsi on? Mä en ainakaan tiedä. En tiedä missä on. Toivottavasti Kitsi tulis. Niinpä. Hei tytöt, otattaisiko Kitsi meidän porukkaan? No ei se nyt huonompikaan idea oo, mut en mä tiedä. No mä ainakin haluaisin Kitsin meidän tiimiin. No en mä tiedä. Hei tuolta se Kitsi tulee. Mutta keitä noi on? Miksi mä en saa ite mennä kouluun? Sen takia, ettet rupee riehumaan taas. Vai niin? Tästä mä menen ainakin itse. Hei, me tullaan sitten koulupäivän jälkeen hakemaan sinut tosta koulun pihasta. Joo. Moikka. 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 Moi. Moi tytöt, arvatkaa mihin mä jouduin. No mihin? Lastenkotiin. Miksi sä joudut lastenkotiin? Kaikki alkoi siitä, kun mun äiti kuoli. Ja mä rupesin sen takia riehuun sairaalassa. Niin kuin sä Tuula muistat. Ai niin joo, mut mä en silti ymmärrä miksi sut laitettiin lastenkotiin. Niin. Tuolla Kitsi on. No mitä me tässä odotetaan? Mennään pyytämään sitä tiimiimme. Mun on totuttava tähän. Hei Kitsi! Ai moi Musu ja Elliina. Niin haluaisit sä liittyä meidän tiimiin? Niin, se olisi tosi kivaa. Siis yritättekö saada Kitsiä meiltä pois? Ei, me vaan halutaan se meidän porukkaan. Kitsi, älä suostu tähän. Antakaa mun miettiä rauhassa. Hän tulee meidän porukkaan ja piste. Kitsi on meidän kaa, ei teidän. No, se nähdään kohta. Mä en osaa päättää kummassa tiimissä mä oon. Kitsi, oo meidän tiimissä, koska Tuula on muutenkin sun paras kaveri. Ja me kaikki ollaan sun kavereita oltu aina. Okei, mä oon teidän tiimissä. Hyvä. Mut mennään tonne koulun sisäpuolelle, ettei joku huomaa, että me ollaan täällä ulkopuolella. Ja juuri pitää mennä sisälle. Tulkaa. Nyt meillä on ruotsin koe. Joo, olen lukenut. Okei. Tuu Tuula, mennään. Mennään mekin. Juu. Missäköhän Ope on? Niinpä, mieti jos ei se tuu tänään kouluun. Jee, se olis mun unelma. Niin munkin. Ei pahal, mut kyllä mä uskon, että Ope tulee. Entä jos se ei tuukaan? Niinpä. Niin, mut mä tarkoitin, että se voi tulla. Hei Elisa, odotat sä innolla, että opettaja tulee? No tietenkin mä odotan, että se tulisi. Että mä näkisin, minkä numeron mä sit saan jossain vaiheessa ruotsin kokeesta ja että mä pääsen nyt tekemään sitä. Okei. Oikein hyvää huomenta kaikille.
Ja sori, että minulla kesti, koska näiden tulostaminen oli hyvin hankalaa. Saaks alkaa tekee jo? Juu, saatte tehdä kokeet nyt. Ja minä katson minun tietokonettani, koska siinä oli jotain vikaa eilen, niin tarkistan, että onko siinä enää. Laitan vähän YouTubesta nyt musiikkia testatakseni, että tämä toimii, joten eihän se haittaa teitä. No ei tietenkään. Hyvä, sillä minä kokeilen nyt sitä. Mä en voi uskoa, että just mun äiti kuoli. Mä en enää kestä. Miksi sen piti olla just mun äiti? Eikö se olisi voinut olla joku muu, joka olisi kuollut? Miksi mulle aina kohdistuu tämmönen kamala asia? Enkä mä ikinä saa elää hyvässä. Aina vaan pahassa.